hertsikassa, kettukerron siellä on nuoriso-ohjaaja aivan pervo. Sen nimi on kuulemma Ruonalan kartsa, en tiedä miksi mut näin sano Jartsa. Myös sählyjengin valmentaja on lähes 30 ja karvaton. Se yksin iltaisin katsoo kuuta, onkohan se nuppi täyttä puuta. Se Itäväylää Hondalla luovii, kaikkihan tietää, että Honda on muovi. Jos jotain on rikki, niin kartsa kyllä korjaa. Meidän puolesta vois muuta vaikka Norjaa. Se luulee olevassa tietokoneen Nero, mutta eihän edes tiedä mikään kunnallisvero. Aina se repii sitä isoa pussia, ehkä se luulee joskus pääsevänsä. Silanderin Robbe, se myös kerho pyörii, jatkuvasti pikkutytöt jaloissa hyörii. Robe tulee duuniin silloin kun jaksaa, mitä silloin väliin? Stadihan maksaa. Ja Robbe tykkää syödä kerholaa pizzaa ja Robbe tykkää ajaa vanhaa ritsaa. Robehan on Kertsin Porvoista tullut, siinähän se näkee, että jätkä on hullu. Niin Robelle aina Kertsissä vinolla, mut eihän me oikeesti kuhan vaan pilaillaan. Joka ilta sille soittaa Kertsiin nainen, onkohan sitä tulossa uskovainen? Siistit kuteet ja karvoja naamassa, Robbe parka luuli, et nyt se on saamassa. Ja joka viikonloppu se Porvoossa hilluu, luuleekohan se saavansa joltain? Ettei Vilma pelas korttia, pöydällä Stendari ja Askinorttia. Yliakin päivässä röökii huulee, Vilma kun yskii, sitä sen kuulee. On Vilmalla kuulema mies jumalainen, säälivan et se on kapinainen. Joka päivässä huutaa rysämeen grilliin, jos mä messä käy kiinni mun pilliin. On Vilmassa kiva kahvi keittää, kun aamuisen karpulaisen nopeasti peittää. Jo 4 lasta Vilman trarakalla on Vilmakin viihtynyt peiton alla. Joka ikisestä jäsäristä emmaan pummaa, no kyllähän silläkin rengissä hummaa. Joka ilta se venttaa metrojunaa, meinaa se saada sieltä. Pakko päästä Kertsiin. On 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 pakko päästä Kertsiin.